työpäivä oli siis semmoinen, että mä värväsin mun omat oppilaat, jotka oli tehnyt tämän tyyppisiä harjoituksia aikaisemmin niin ikään kuin mannekiineiksi. Ja sitten me vedettiin ympäri Suomen. Oli kutsuttu opettajia ja oppilaita ympäri Suomen osallistumaan ja oli annettu heille niin kuin materiaalilistat valmiiksi etukäteen. Ja sitten minä ja mun oppilaat niin kuin ohjeistettiin koululla ja näytettiin ja sitten tarkoitus oli, että siellä luokissa saa sitten tehdä perässä. Ja teemat liittyy aika lailla siis niin kuin ohjelmointiin ja semmoiseen alkeisohjelmointiin ja loogiseen ajatteluun ja ongelmanratkaisuun ja tämän tyyppisiin. Mun piti niin kuin päättää, mitkä olisi sellaiset fiksut jutut, mitkä 60 minuutissa ehtisi ehkä vetää siellä luokissa. Ja sitten, että niillä olisi mahdollista kerätä sitä matskua, eli miettiä sellaisia juttuja, mitä voisi mahdollisimman monipuolisilla materiaaleilla kokeilla. Että ei voisi sanoa, niin kuin, että kaikilla on oltava jotain super niin kuin spesifiä tavaraa. Mä keräsin niin kuin ne matskut kaikki itselläni valmiiksi mun päähän. Materiaalilistaus ikään kuin lähetettiin näihin osallistujille ja sitten jaoin mun oppilaat pieniin ryhmiin niin, että sitten he ties kukin, että mikä on se ikään kuin tai esittelemään sitten siellä päivässä. Varmasti tämmöisiä voisi toteuttaa niin kuin eri tasoisesti, että tämä oli mun mielestä semmoinen kotivetoinen ja semmoinen nopeasti ponnisteltava. Eli mä iPadilla itse koko ajan kuvasin vapaalla kädellä, mulla ei ollut mitään standia sille, että sitähän voisi niinku upgradeata sitä systeemiä kuinka paljon niinku tahansa sitten. Mun näkökulmastahan osallistaminen meni hyvin, tai mä luulin niin, mutta jälkikäteen olen kyllä kuullut, että siellä luokissa oli aika kiire. Mun päässä oli semmoinen olo, että nyt ne siellä odottaa, että ne on tehnyt tämän jo niin kuin 100 kertaa läpi, mutta sitten jälkikäteen on kuullut, että siellä luokissa ei välttämättä edes kunnolla ehditty niin kuin aloittaa, kun sitten mä siirryin jo seuraavaan. Että se ajan hahmottaminen oli ehkä vähän haastavaa niin kuin siitä täältä tekijän päästä. Se osallistaminen mun mielestä siinä mielessä oli niin kuin suunniteltu hyvin, että oli 4 eri asiaa ja varmasti riittää niin kuin tekemistä sit kaikille. Ja kun oli jaettu ne matskut, että jos ne opettajat oli ne yhdet monisteet printannut ja hommannut niitä legoja tai jotain muita palasia, millä niitä harjoituksia tehtiin, niin oppilaat periaatteessa kyllä pystyi niin kuin tekemään lähes sen koko oppitunnin ajan, että siinä oli hyvin vähän niin kuin sitä mun päädyn puhetta tarkoitus olla ja sitten että hyvin paljon tekemistä luokissa. Jos mä tekisin uudestaan, niin mä varmaan lähettäisin vielä ennakko-ohjeistuksena niin kuin sellaisen, että oppilailla olisi siellä luokissakin ne matskut jo valmiina niin kuin esillä, koska ilmeisesti sitä on tapahtunut aika paljon, että sitten kun mä sanoin, että nyt seuraavaksi tehdään se ja se harjoitus, niin sitten oppilaat lähti niin kuin siellä luokassa opettajalta hakemaan niitä matskuja, jolloin sitten kun mä rupesin jo ohjeistaa sitä, että miten tämä tehdään, niin mä voin hyvin kuvitella, eihän ne oppilaat siinä vaiheessa pysty sitten kuulemaan sitä ohjetta, jolloin sitten kun mun oppilaat näyttää, niin niiltä on ehkä mennyt se ohje ohi ja ne on vasta ehtinyt saada just ne matskut ja päässyt takaisin paikalle, kun mä siirryin jo seuraavaan. Hauska niin kuin mun oppilaiden näkökulmasta se, että ne muut koulut olisi kaikki vaikka kuvan verran vilkuttanut ja mun oppilaat olisi saanut nähdä, että ne olisi voinut ikään kuin moikata niitä muita näin jälkikäteen ajateltuna. Ja sitä mä mietin, että ehkä sekin olisi ollut niin kuin sit taas sinne niille niin kuin osallistujille mielenkiintoista tavallaan nähdä, että jos joku olisi ollut koko ajan filmaamassa mua sen 60 minuuttia, niin nähdä, että kuinka simppelisti se oli tavallaan toteutettu. Että ei ole tarkoitus, että tähän hommataan niin kuin 5 kameramiestä ja supervalot ja mikrofonit, joku semmoisen karvamikrofonin kanssa. Niin kuin tiedätkö, että tämä on tämmöinen, tällaisia me kouluissa tehdään. Mä oon ihan normiopettaja ja sitten näin tämä pyöräytetään. Että tavallaan ehkä sitten niin kuin madaltaisi sitä kynnystä myös muille, että niin kuin osallistuu ja tehdä ja miettiä, niin kuin, että miten helpolla tämmöisen voisi pyöräyttää ja siksi just niin kuin kun mä mietin, että jossain omassa kunnassa niin kuin semmoista kuukausittaista tai miksei jopa viikoittaista, niin se on loppujen lopuksi hyvin helposti toteutettava ihan hyvin yksinkertaisilla välineillä.
Mä oon siis itse miettinyt niin kuin jopa meidän kunnan tasolla sitä, että voisi olla hauskaa, että olisi vaikka kerran 600, olisi etukäteen ilmoitettu koulutuskalenterissa, että koko syksyn ajan joka torstai kello 10 tulee semmoinen vartin pätkä. Että siinä olisi aina vaan se tavallaan yhden asian niin kuin ohjeistus ja tekeminen. Oppilaat hetken aikaa näyttäisi. Mä ohjeistaisin, oppilaat hetken aikaa näyttäisi ja ne voi sitten tehdä sitä heti sillä kertaa siellä luokissa. No sitten ne voi napata se ja tehdä sitten joskus sen seuraavan kuukauden aikana. Voisi olla siis monillakin eri teemoilla se. Sinne voisi osallistua sitten ne, ketä sitä kiinnostaa. Paljon tekemistä oppilaille, ei missään nimessä mitään luentomaista juttua pelkästään. Ja sitten täytyy huomioida vähän sitä ikäryhmää, että täytyy olla jotain, mitä ne oppilaatkin pääsee tekemään. Että ei vaan ole 45 minuuttia kuuntelemista. Että se on ehkä se tärkein.